Tässä on Anne, niin mun pitää nyt leikata tää varovasti, kun tää on tässä ihan naama kiinni. Mikä hitto tää voi olla? Oikeesti. Saatanan mainokset. Mä on oikeesti itkeen mun niistävän enää tässä välissä. Mitään siis ei oo oikeesti totta. Toi on ihan sairaan hieno. Toi on ihan sairaan hieno. Siis nyt tulee jotain ihan sairaan hienoa. Tää on siis tällainen minitaulu, missä on sohvi. Siis minitaulu, missä on sohvi. Tää on ihan sairaan hieno. Mitä ihmettä? Miten tää voi olla näin hieno?